Sä oot ehkä tehnyt erilaisia hengitysharjoituksia tai jotain vakuushermon aktivointia tai rentoutusharjoituksia ja tuntuu, että keho ei vaan rauhoitu. Ja jopa näiden harjoitteiden jälkeen voi olla, että sulla on vielä vähän kurjempi olo. Eli se olisi vaikka vähän pahentanut sit sun oloa. Jos tämä kuulostaa tutulle, niin sit sä olet oikeassa paikassa. Minä olen Katja, vakauttamisvalmentaja ja psykiatrinen sairaanhoitaja. Tällä tilillä puhutaan hermostosta, kehosta ja ylipäätänsä hermoston säätelystä, keho-mieli-yhteydestä. Ja jos et ole vielä seurannut tiliä, niin nyt on korkea aika aloittaa ja paina samalla vaivalla tuota peukkua tuossa alhaalla. Eli tänään puhutaan nyt siitä, että miksi voi käydä silleen, että harjoituksen jälkeen sun saattaa olla vielä kurjempi olo. Ja mitä sille asialle voisi tehdä. Eli hermostolla on tällainen säätelyjärjestelmä ja se toimii vähän niin kuin termostaatti. Ja kun me ollaan tarpeeksi ylivirittyneitä, oikein semmoisessa voimakkaassa stressitilanteessa tai ahdistunut tai pelkotilassa tai käydään ylikierroksilla, ollaan semmoisessa epäjärjestyksessä, niin se niin sanottu termostaatti saattaa lukittua sinne taistele, pakene, jähmety alueelle. Ja silloin kun tälleen tapahtuu, niin silloin semmoiset jotkut harjoitukset ei vaan kerta kaikkiaan auta, vaikka niitä tekisi millä tavalla. Ja siihen vaikuttaa kyllä niin kuin moni eri asia. Ja useimmiten ihmisillä tapahtuu sellainen tilanne, kun ne kokeilee niitä harjoitteita ja se ei heti tepsi ja ei saa heti sitä vastetta, niin sitten ne sanoo, että tästä harjoitteesta ei ollut oikeasti yhtään mitään hyötyä. Mutta se vireystila voi olla niin matala tai niin korkea, että sellaiset jotkut harjoitukset ei vaan toimi, ne ei anna sitä vastetta, mitä halutaan. Se keho voi jopa niinku tulkita sen vielä vaarallisemmaksi ja vielä vieraammaksi, kun me yritetään niinku tehdä väkisin vääntää jotain tiettyä harjoitusta. Ja yksi tärkeä asia on se, että se ei tarkoita välttämättä, että se harjoite olisi huono tai se voi heittää romukoppaa. Se ei todellakaan tarkoita sitä. Monethan ajattelee sen asian näin. Se voi tarkoittaa sitä, että tässä vireystilassa, tässä hetkessä tämä harjoitus ei ole tähän sopiva. Tai sitten se voi olla niin, että sen harjoituksen tekee suorittaen. Eli siellä vaan niin kuin suoritat sen pysähtymättä ollenkaan tekemään niin kuin aidosti sitä harjoitetta. Se on oikeastaan varmasti yksi yleisin asia, minkä takia monet harjoitteet menee mönkään. Toinen yleinen asia on myös se, että ihmiset vähän, niillä on semmoinen tietynlainen sisäinen vastustus jo niihin kehollisiin harjoituksiin ja sitten se tehdään semmoisella vähän niin kuin väkipakolla. Ja silloinhan se on ihan selvää, että se harjoite ei anna semmoista vastetta, mitä me niin kuin toivottaisiin. Tai sitten se on vaan niin sellainen asia, että niin kuin sanoit, se vireystila on vaan niin älyttömän korkea, että se ei auta tällä hetkellä se harjoite, vaikka sitä tekisikin. Ja minä väittäisin, että tällainen asia, mikä moni ihminen ohittaa oikeastaan niin kuin missä tahansa, on se sitten vaikka jossain tällaisessa kehollisessa harjoituksissa, vakauttamisharjoituksissa, ihan missä tahansa semmoisissa, missä meidän pitäisi pysähtyä niin kuin keho, on se vaikka jooga tai meditaatio tai ihan mikä tahansa, niin me unohdetaan yksi tosi merkittävä asia. Eli me hypätään siihen harjoitteeseen niin kuin vähän vauhdissa. Me ei ollenkaan anneta sille keholle ja mielelle tilaa pysähtyä siihen harjoitteeseen. En tiedä, oletko koskaan kuullut tällaisesta vireysikkunasta, sietoikkunasta, eli me kaikki toimitaan niiden vireystilojen siellä, sukkulojaa siellä välissä. Ja mitä korkeampi vireystila meillä on, mitä matalampi vireystila on, niin se tarkoittaa myös, että semmoinen uuden oppiminen, asioiden prosessointikyky, ylipäätänsä ehkä niin kuin harjoitteidenkin se vaikuttavuus voi jäädä vähäisemmäksi, koska se on mennyt jo niin korkeaksi tai niin matalaksi. Ja tämä asia on hyvä tiedostaa, että mitä korkeampi se vireystila on, niin siellä ne vasteet voi olla vähän heikommat ja mitä matalampia ne vireystilat on, niin sitten sielläkin saattaa ne vasteet olla heikompia. Tämä ei tarkoita nyt sitä, että jotenkin
ei kannata kokeilla niitä harjoituksia, tai mulla on aina niin korkeat vireystilat tai niin matalat, niin eihän mun kannata tehdä mitään harjoituksia. Nyt ei ole kysymys siitä, minä annan sulle seuraavaksi tosi tärkeitä pointteja ja seikkoja, mitä siellä voit tehdä, mikä on jo semmoinen alustava harjoitus, jotta siellä saat siitä tulevasta harjoituksesta mahdollisesti kaikki irti, mitä siellä irti vaan voit saada. Muutama esimerkki vielä ennen kuin mennään ihan siihen, että mitä sun kannattaa tehdä. Ajatellaan näin, että sulla on joku tosi iso riita ollut jonkun ihmisen kanssa. Sydän hakkaa ja siellä täriset ja tutiset ja sun keho on semmoisessa taistele-pakene tilassa ja oikein niin kuin epäjärjestystila. Ja siellä tunnet sen ehkä sun rinnassa ja siellä tunnet sen kehosleuvoissa, kasvoissa, joka paikassa sen semmoisen kireyden tunteen ja ärtyneisyyden tunteen ihan hartioissa asti. No sitten nyt hengitä syvää. Joku sanoo että no niin hengitäs nyt syvää, rauhoitus nyt ja hengitäs nyt syvää. Niin se voi ärsyttää, koska sä olet semmoisessa tietynlaisessa tilassa, että siellä olet nyt hengittämään syvää. Ja se ei välttämättä auta. Siihen ei välttämättä auta se niin kuin mielellä prosessoiminen, että rauhoitu nyt, eikä välttämättä se syvä hengitys tai pidempi uloshengityskään. Koska se on sellainen tila, että se ei pysty vastaan ottaa lennosta sitä harjoitetta se sun keho. Ei se ole niin fiksu, että se pystyy, että kun siellä päätät, että nyt minä haluan nopeasti tämän katki ja tästä näin korkeasta vireystilasta minä teen tällaisen harjoituksen, niin sen pitää niin kuin näin tepsiä, niin se ei mene ihan silleen. Eli tässä kohtaa minä ymmärrän täysin sinua, koska olen itsekin kokenut sen, että on ollut sellainen riitatilanne, ärsyttänyt, huutanut jolleen ja siellä ihan kaikista niin kuin orava mennyt muunta ja vaikka mitä tapahtunut. Ja sitten jotenkin pitäisi, no hengitä syvää, rauhoitu. Niin se voi olla, että se alkaa ärsyttää vielä entistä enemmän, koska siihen yhtäkkiä hypätään siihen harjoitteeseen. Toinen klassinen esimerkki on esimerkiksi se, että sun pitäisi käydä nukkumaan, sun vireystilat on tosi korkealla, sieltä pystyy rauhoittumaan, se on tosi levoton, ja sitten se yhtäkkiä, että no nyt mun tarvii tässä tehdä joku harjoitus, että minä vaikka teen nyt jonkun jännitä rentouta harjoituksen, tai minä teen jonkun jutun, tai alan nyt hengittämään, tai alan nyt ajattelemaan jotain muuta, ja siitä ei tule yhtään mitään. Silti sinusta tuntuu, että se on ihan epäjärjestyksessä, tämä juttu ei vaan, tämä ei onnistu, minä en pysty tehdä tätä. Ja siinäkin, niin kuin siinä hypätään yhtäkkiä siihen harjoitukseen, ajatellaan, että se keho pystyy heti vastaanottamaan sen turvan kokemuksen ja sen, että se on heti yhteistyössä sun kanssa tässä tilanteessa. Ja sekään ei ihan toimi tälleen. Kolmas juttu, mikä on, sanotaan, että varmaan, en tiedä prosentteja, mutta uskaltaisin heittää, että varmaan 90% ihmisistä, on se, että me tehdään se harjoite suorittaen. Ihmisillä on vaikea nyt erottaa, että mikä on suorittamisen kautta tehty harjoite ja mikä oikeasti tehdään. Eli silloin, jos me tehdään asiat hampaat purren ja pakosta ja suorittaa, että me teen tämän, niin se vasta jää äärettömän pieneksi. Ja siinä tulee se sellainen kokemus, että ei tämä harjoitus auta minua yhtään millään tavalla. Eli meidän keho ei pidä tarpeeksi turvallisena sitä harjoitusta, kun se tehdään vähän sellaisella niin kuin jo negatiivisella asenteella ja suorittaen. Kuulostiko tutulle mikään noista 3 keissistä? Tunnistitko ne itsessäsi? Minä uskon, että aika moni tunnistaa tämän asian ja sen takia on monet hyvät harjoitukset mennyt romukoppaan. Ja sitten me tehdään harjoitus. Minä uskon, että tämän harjoituksen aikana sinä saat kiinni vähän siitä, että mistä minä puhun, mikä meiltä uupuu monta kertaa ennen kuin me aloitetaan tekemään niitä kehollisia harjoituksia. Siellä voit asettua nyt semmoiseen mukavaan asentoon siellä. Siellä voit ihan istua tai seistä, se on ihan miten sinusta tuntuu mukavammalta. Ja ennen mitään hengitystä, ennen mitään harjoituksia, niin tehdään tällainen orientoitumishetki. Annetaan meidän keholle tilaa ja meidän mielelle tilaa asettua siihen harjoitukseen. Eli ensin keho vähän saa tietää sen, että missä tässä nyt ollaan, mikä on se meininki. Ei hypätä mihinkään suoraan sinne syvään päätyyn, vaan vähän annetaan sille aikaa, ei kiirettä. Nyt aletaan katselemaan vähän ympärille, että mitä siellä näet siellä, mitä siellä näet sun oikealla puolella, mitä siellä näet sun vasemmalla puolella.
annat sun katseen vähän vaellella. Siellä voit vaikka sanottaa niitä asioita mielessä, että mitä siellä näet. Ihan rauhassa. Mitä siellä näet ylhäällä? Annat vaan niin kuin silmien pysähtyä johonkin ja levätä niissä asioissa. Pienen hetken. Ei tarvi mitään muuta vielä tehdä. Eli siellä näet sun ympäri ja käytät sun näköaistia, että hei, mä olen tässä tilassa tässä kohtaa. Esimerkiksi jos teet meditaatioharjoituksen, hengitysharjoituksen, niin ennen sitä, hei, mä annan tämän katseen vaellella vähän aikaa, niin otan ehkä sitten jonkun katsekontaktin johonkin tiettyyn asiaan, mikä tuntuu mukavalta ja lempeältä. Annan vähän aikaa olla siinä. Eli mä vähän palautan itteni tähän hetkeen, olemassa olevaa hetkeä. Seuraavaksi vähän tunne, mitä siellä jos siellä seisot, mitä sun jalkojen alla on, tai jos siellä istut, niin miltä se istuin alusta siellä tuntuu. Ei sun tarvitse tehdä mitään. Annat vaan sen kehon olla siinä. Tunnustelet vähän, että miltä se tuoli siellä pyllyn alla tuntuu, tai lattia siellä jalkojen alla. Tuntuuko jossain kohtaa jännitystä? Jos tuntuu, niin sekin on ihan ok. Ei ole mitään hätää. Eli sä olet nyt orientoitunut katseella tähän hetkeen ja sä olet myös sillä tuntoaistilla orientoitunut tähän hetkeen. Eli sä istut tässä tai sä seisot tässä ja tämä on nyt se hetki. Ja nyt vasta, kun sä olet tehnyt, anna tälle vaikka jonkun pari minuuttia aikaa, niin sit sä alat tekemään niitä harjoituksia. Sä et hyppää suoraan sinne harjoitukseen, vaan sä annat keholle tilaa laskeutua siihen harjoitukseen. Se on yksi avainasia siihen, että sä tulet onnistumaan siinä harjoituksessa. Usko minuun, me tiedän mistä me puhun ja me olen itse kokeillut tätä ihan samaa. Eli älä hyppää sieltä syvästä päädystä, sinne syvään päätyy heti tekemällä, kun se voi olla, että se vaste jää hyöty saamatta siitä harjoitteesta, vaan anna sille keholle ensin tilaa asettuu siihen harjoitukseen. Eli mitä harjoituksia tahansa sinä teet, niin älä hyppää suoraan siihen harjoitukseen, vaan ensin hidasta ja luo itselle semmoinen hyvä tila siihen hetkeen, niin silloin sinä saat kaikista suurimman vasteen sille harjoitukselle. Tämä on oikeasti se asia, mikä puuttuu tosi monta kertaa. Ja oli se oikeastaan mistä harjoitteesta tahansa kysymys, niin sen takia se monta kertaa menee mönkään, kun me yritetään niin nopeasti hypätä siihen harjoitukseen. Eli ei pakottamalla, ei suorittamalla, ei syvään päätyy heti hyppäämällä, vaan annetaan tilaa sille keholle ja mielelle sille harjoitukselle. Tämä oli osa semmoista videosarjaa, missä me käydään läpi sitä hermoston säätelyä ja mitkä semmoiset asiat minä olen kokenut näiden useiden vuosien aikana tosi tarpeelliseksi, jotta me saadaan kaikki irti siitä, mitä me niin kuin tarvitaan ja mitä meidän keho ja mieli tarvii. Ja seuraavassa videossa me taas siitä katsotaan, että mitä tapahtuu, kun hermosto on alivireystilassa. Ja sitten siitäkin löytyy kyllä aina tie eteenpäin. Ja hei, jos sinä koit tämän videon hyödylliseksi, niin tilaa tämä kanava, niin sinä saat heti tietoa, kun tulee uusia videoita. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!